Moi SoperTTP ja tavoin ProTTP ja tervetuloa uuteen videoon. Se on oikeesti tosiaan tähän AK-74 uuhun saa nykyään tämmösen kunnon animekamon. Jokainen oma elämänsä Naruto-runneri tulee todennäköisesti käyttämään tässä skinia. Meillä kaikilla on varmasti ollut jossain vaiheessa se yksi kaveri, joka aina ajatteli, että tämmöisellä Naruto-juoksulla sä pääset menemään kovempaa. Ja se, että miten tää Naruto kautta anime-juoksu siis toimii, niin se toimii sillä tavalla, että sun pitää laittaa sun kädet sun selän taakse. Ja hyvin paljon sä juokset sun kädet sun selän takana semmosella kunnon nakkenakuttajatyylillä ja sit sä pääset sitä kautta kulkemaan kovempaa tuolla. Mä en ole vielä tänäkään päivänä siis tajunnut sitä, että minkä takia erilaisissa anime-sarjoissa on olemassa tämmönen anime-juoksu. Eihän se tee susta yhtään nopeampaa, vaikka sulla on sun kädet tälleen sun selän takana, vaan sen sijaan sä vaan... Niin, sä vaan juokset ja se näyttää ihan vitun vammaiselta. Mennään seuraavana pelaamaan nyt sit Hardcore Nuketowni, koska me tarvitaan tähän aseeseen lisää leveleitä. Ja tiestäkö muuten yhtään sitä asiaa, että talvi yllätti autoille? Sinähän se on varmaan joku saatana yllätys. Meillähän ei sadakaan kuin joka vitun vuosi tota lunta, mutta kyllä tänäkin vuonna ihmiset ovat aivan sekaisin siitä, kun tuli valkoista ainetta maahan. Ja talven myötä totta kai meillä on takaisin tullut tähän katukuvaan tää vanha ihana asia nimeltä Linttakeisari. Ja yleensä aina siinä vaiheessa kanssa, kun nämä Linttakeisarit lähtee tonne liikenteeseen, niin siinä kanssa aina tulee olemaan sitten vähän semmonen efekti, että rapatessa roiskuu. Ja eilisen illan aikana, kun mä olin menossa kauppaan, niin me ei voitu jälleen kerran välttyä ollenkaan tältä efektiltä, vaan vanha kaava toisti itseänsä. Tässä mun lähettyvillä siis, missä mä asun, niin tässä on olemassa semmonen niin sanottu linttamutka. Se on tosi hyvä paikka vetää niinku driftiä autolla. Johtuen siitä, että tää mutka, miten tää toimii, niin on sillä tavalla, että sä pystyt menemään siihen ylämäestä ja sä pystyt kääntymään oikealle. Ja siinä vaiheessa, kun sä pääst kääntymään sinne oikealle, niin kaikessa kokonaisuudessaan se mutka on todella leveä. Tämä asia tarkoittaa sitä, että kun sä pystyt menemään alamäkeen ja sä pääst tosi leveeseen mutkaan niinku vetämään linttaa, niin se on tosi hyvä paikka niinku ylipäätänsä harjoitella vaikka vetämään linttaa. Tällä hetkellä mun statsit on 12.31, koska mä koitan keskittyä jotenkin tämän tarinan kertomiseen, mutta sun on tosi vaikeeta koittaa vetää hyvin matsissa. Siinä vaiheessa, jos sä koetat keskittyä tarinan kertomiseen, kun nämä lobit, missä mä tällä hetkellä oon, niin nää on jälleen kerran tämmöstä vitu optic vastaan face maailmanmestaruuskilpailu. Kaikki te ihmiset, jotka meinaatte ostaa itse, niin Call of Duty Cold War, niin teillä on sentään se hyvä puoli, että tuutte säästämään tämän pelihinnan sähkölaskussa, koska teidän ei tarvi enää ikinä lämmittää saunaa, koska tää peli on yksi vitu sauna. Täällä ei tehdä mitään muuta kuin hikoilla. Se, että mistä mä olin kuitenkin aikaisemmin puhumassa ennen kuin mä aloin hajaulemaan tähän SBM:ään, niin oli se, että mä olin siis menossa eilisen päivän aikana kauppaan jälleen kerran ihan normaalisti. Ja tässä linttamutkassa oli siis jälleen kerran olemassa yksi osallistuja, joka veti koko ajan uudestaan linttaa tähän samaan mutkaan. Se, että mikä tässä mutkassa on kuitenkin erittäin negatiivinen puoli, niin on se, että tää mutka jo siitä asiasta johtuen ihan täysin turvallinen. Että heti kun sä oot päässyt kääntymään tässä mutkassa oikealle ja sä pääst semmoselle suoralle, mikä on erittäin leveä silti, johon sä voit niinku suoristaa sen sun auto, niin siinä tulee olemaan semmonen negatiivinen puoli, että siinä kummallakin puolella sitä leveämpää suoraa on olemassa oja. Se, että mikä tekee vielä vähän pahemman tästä syvennyksestä sitten, niin on se, että siinä menee katuvaloja joka puolella, mikä tarkoittaa sitä, että me päästään vähän tästä tämmöiseen keilahalli-efektiin. Että jos sä menet tähän mutkaan liian kovaa esimerkiksi, ja sä veät käkkäristä ja koet kääntyä oikealle ja sä et saa suoristua sun autoa tarpeeksi ajoissa, niin olettavasti siitä sun autosta tulee semmonen oma elämän Nintendo viipeli, missä sun auto on keilapallo ja ne keilot on noita katutolppia. Mä menin käymään kaupassa ja mä tulin takaisin ja kuinka arvata saattaakaan, niin siellähän se saatanan Fiat Punto oli mahastansa kiinni ojassa jumissa. Ja kaiken lisäksi tää tyyppi oli onnistunut jotenkin vetämään takavalo edellä suoraan tämmöiseen valotolppaan. Mä en kuitenkaan välittänyt siitä asiasta oikeastaan yhtään sen enempää. Mä vaan katsoin, että nyt kävi näin, koska tää ei oo enää ensimmäinen eikä viimeinen kerta, kun mut ammuttiin justin koko mapin läpi. Heti kättelyssä, tässähän on melkein taas jotain järkeä näissä vitun paperiseinissä, mitä tää Nukelani tarjoaa. Ja siitä asiasta johtuen, että minä olen oma elämäni poika. Mä en kuitenkaan välittänyt tästä asiasta siis yhtään sen enempää, vaan sen jälkeen mä päätin vaan jatkaa matkaa aivan normaalisti. Ja lopulta kuitenkin tää porukkaa, jotka oli tän Fiat Punton kanssa pelleilemässä tässä mutkassa, niin ne sai lopulta ilmeisesti tän auton irti. Mä jatkoin matkaa normaalisti tästä paikan päältä, ja seuraava asia, mitä mä tajusinkin, niin oli se, että suunnilleen pari minuuttia myöhemmin, kun mä olin vielä kävelemässä tämmöstä helvetin jyrkkää ylämäkeä, joka on justi ennen tää linttä. Mutka, niin mä kuulin se, että kuinka tää tyyppi kiihytti sillä Fiat Puntolla uudestaan siihen samaan mutkaan ja se veti jälleen kerran ojaa. Ja sen lisäksi, että se veti jälleen kerran ojaa, niin se onnistui ilmeisesti kolattamaan itseensä toisen kerran putkeen siihen samaan vitun valotolppaan. Mä en oikeasti ymmärrä sitä, että millä tuurilla sä vedät kaksi kertaa samaa vitun valotolppaa samassa mutkassa. Mutta se asia kuitenkin tapahtui ja ilmeisesti tällä kertaa mä voisin ainakin äänien perusteella epäillä, että tää Fiat Punto otti jonkun verran enemmän damakea nyt tästä toista setistä kuin mitä se otti eka.
ekalla kerralla. Ainoa se, mitä mä voin epäillä tällä hetkellä, niin on se, että tää tyyppi varmaan halusi jonkunnäköisen koston siitä mutkasta. Sen asian takia, koska sen ego ei ehkä vaan hyväksynyt sitä asiaa, että se veti sen leveeksi ja se veti katutolppaa ekalla kerralla. Jotenka nyt se halusi vetää kaksi kertaa kovemmalla pahilla siihen samaan mutkaan, koittaa vetää kaiken oikein. Jotta tää sen ensimmäinen kerta unohtuisi kokonaan, kun se veti sillä autolla leveäksi. Tää homma ei kuitenkaan toiminut ihan samalla tavalla kuin mitä tää kuski varmaan ajatteli ja siitä asiasta johtuen mentiin kaksi kertaa kauheammalla vauhdilla nyt siihen katutolppaan uudestaan. Jotkut ihmiset ovat aikanaan sanoneet, että elämäni on kyllä yhtä vitun jatkuvaa elokuvaa ja se varmasti pätee näiden Fast and Furious hulluja amiksien kanssa. Sillä varmaan kuitenkin, jos siellä sattuu olemaan ihmisiä, jotka tykkäätte tyyliin luisutella tää autolla tai jotain vastaavaa, jos te miettisit sitä, että mikä mun mielipide tähän koko vitun luisuttelusysteemi on. Niin henkilökohtaisesti mun mielipide on se, että jos te tykkäätte vetää lintaa autoilla tai mopoilla tai mönkeillä tai millä te ikinä ajattekaan, niin vetäkää mun puolesta vaan. Mutta harrastakaa tätä toimintaa mieluusti semmoisella alueella, missä siitä ei koidu minkäännäköistä vaaraa sivullisille. Se on paljon kivempaa vaan kaikille ihmille, että te vedätte ennemmin valotolppaan poikittain. Sen sijaan kuin se, että te vedätte tyyliin vastaan tulevaan autoon poikittain sillä teidän autolla tai mopolla tai millä te ikinä luistelettekaan. Koittakaa kuitenkin siis pitää liikennesäännöistä kiinni ja olkaa kivaa toisillenne. Ja niin, muuten tää video vaan alkaa aika lailla olemaan tässä. Jos tykkäsit tästä videosta, niin jättäkää videolle tykkäys, jättäkää vaikka kommenttiin, mitä olitte videosta mieltä. Ja tilatkaa vaikka kanava, jos tää vielä aikaisemmin tehnyt, mikä on pakko sitä kuitenkaan tehdään. Ja niin, muuten tää video vaan alkaa aika lailla olemaan tässä. Mä oon PRTTP ja Tapoi Prototypeä, nähdään seuraavassa videossa. Moi!